kestää vähän. No niin, nyt on tämä näyttely sitten saatu valmiiksi eduskunnan kirjaston näyttelytilassa. Nyt on päivä toinen 2.2.2015. Ja olimme hyvässä ajassa, me olimme kaksi hyvää auttajaa. Ja toivotan sydämellisesti tervetulleeksi tähän kantaa ottavaan poliittiseen näyttelyyn. Tuosta varauset, että kun minä en ole mikään taiteilija, vaan historiantutkija ja nyt tämmöinen vanhoja televisio-ohjelmia lähdeaineistona käyttäneen ja tutkijana, että miten nopeasti tämmöinen ikään kuin ajankohtaiseksi, päiväkohtaiseksi tarkoitettu aines muuttuu ikään kuin historialliseksi. Mm-hmm. Että näistäkin on iso ja suurin osa näistä on alle 10 vuotta vanhoja ja jotenkin tämmöisessä omassa ajattelussa nämä alkuteokset vaikuttavat niin kuin nämä olisivat paljon niin kuin vanhempia. Tähän tulee tällainen arvokas taiteellisempi sävy ja se menettää semmoisen päiväkohtaisen niin kuin, luonteensa, jollaisena se on joka perjantai ilmestynyt siihen ensimmäiseen käyttöön ja nyt sitten tässä toisessa käytössä se on vähän toisenlaisessa roolissa. Kuitenkin on 8 vuotta aikaa, jos ajatellaan, miten Paavo Arhimäki ja nyt luonnehdittaisi, niin ehkä perustettu. Et siinä niin kun näkee, että vuoden 2007 terävinkin analyysi vaan ei aina sitten välttämättä kestä aikaa, kun se kohtaa. On mahdotonta olla lukematta niitä tekstejä, joita näihin on jäänyt. Ja siellä myöskin niin kun huomaa, että on paljon semmoista hyvin pysyvää. Esimerkiksi se on valtava määrä, että näin tämä niin kun aika muuttuu. Mutta näiden havaintojen saattelemana kohotan tässä nyt pyydän kaikkia kohottamana avajaismaljan taiteilijan työn kunniaksi ja muuta kuin antoisaa näyttelyä tutustumista ja hienoa vaalikevättä kaikille. Ja kaikki te, jotka olette täällä, olette sieltä tervetulleita valtioneuvos ja hänen puolisonsa ja kaikki muut sydämessä tervetuloa. Tämä idea, mikä lähti minulla,